Aha, siellä taisi jotakin ottaa. Morjesta taas vaan. Taas ollaan Merikarvian joella ja nyt olisi vähän ajatus katsoa syksykalastusta, että nyt ollaan lokakuun puolessa välin reilu ja vedet on kylmennyt aika lailla ja kierretään vähän paikkoja ja katsotaan, että minkälaista tämä syyskalastus on. Että Merikarvian joki, niin kirjolohi on se pääkalastusjuttu, mutta täällä myös lisääntyy ihan luontaisesti meritaimeen ja merilohi. Ja nyt rupeaa kutuaika olemaan, ei ole ihan vielä, mutta sanotaan ehkä parin viikon päästä. Niin semmoinen kannattaa ottaa huomioon, että kun tuolla vähän rajoittaa kahlausta, että toi ei mene tuonne soraikoille kahlaileen, että annetaan niiden kuteen rauhassa ja toivotaan, että saadaan vahva luonnonkalakanta tänne. Ja kirjolohi, niin pääkalastus kosketon tietysti mitä kesälläkin, eli Lankoski, Puukoski, Purupakka, Holmankoski, Stäävit, Väärit, Salmela, että siinä on ne pääkosket ja me ollaan nyt tällä hetkellä niin ollaan täällä Puukoskella. Tää on oikein hyvä alue, että tässä on tää on joskus 90-luvun puolessa välin varmaan niin hiukan ennallistettu tätä, että hiukan laitettu kiviä ja kutusorakkoa. Et tosi monipuolinen alue ja nyt kun vedet on kylmiä, varmaan 5-6 astetta, niin kalat rupeaa pikkuhiljaa häipyyn. On aika lailla häipynyt, että noi tommoset kovat kosket, niin voi melkein jättää kalastamatta, että voi lähteä hakeen tommosia suvantoja, välisuvantoja, niskoja, suvannon tai kosken alapää, kun se rauhoittuu se virtaus, missä vaan veden virtaus vähänkin rauhoittuu, niin semmoset on alueita, mihinkä kannattaa kalastus keskittää. Ja tosiaan tietysti aika pitkälti samannäköisillä vieheillä kuin kevätkalastuskin, että kun vesi menee kylmäksi, niin voi koittaa suht isoja mustia, valkoisia, ärsyvärisiä. Mutta sitten kannattaa kyllä ehdottomasti varsinkin perhopuolella niin pitää mukana pieniä larvoja, jopa pintaperhoja. Tämmöisiä, kun vähänkin lämmin päivä, niin siellä on paljon semmoisia vanhoja kirjolohia. Aika paljon kuoriutuu semmoisia kaksisiipisiä ja ne aika hyvin lukkiutuu syömään niitä ja niitä on aika turhauttava yrittää millään isoilla vehkeillä. Et kannattaa kuitenkin pitää rasiassa myös pikkuperhoja, varsinkin tämmöisenä lämpöisenä syyspäivänä, kun lehtiä putoo, niin siellä näkee, kun kalat käy, niin semmoiselle sylkäiseen pintaperhon, niin on ihan tehokas. Ja tosiaan Ihan pienet vaaput toimii, heittoperhot nyt kun vesi on matalalla, niin aika kevyitä. Ja sitten mikä kannattaa kokeilla varsinkin leveämmissä paikoissa, suvantopaikoissa, niin kannattaa kokeilla myös ihan kaksikätisillä perhovehkeillä isompaa perhoa. Pystyy kalastamaan myös vastarannan isolla perholla, koska täällä on myös isoja kirjolohia. Ja ne tällään syksyllä usein löytyy vähän tuolta sivummalta, semmoista vähän rauhallisemmista suvantokohdista. Niin. Ja sitten niin kannattaa myös lusikka. Et sillä pystyy myös pieni lusikka niin kalastaa semmoisia paikkoja leveämmissä kohdissa, mihinkä ei oikein muilla vehkeillä pysty heittämään muilla vieheillä, niin ne on ihan näillä niin kuin pärjää kyllä aika pitkälle. Nythän tietysti on aina mahdollista, että sieltä lohi tai meritaimen napsauttaa kiinni, niin kannattaa mahdollisuuksien mukaan käyttää yksi haarakoukkua ja tietysti voi vielä painaa väkäsen pois, että saa sen helposti irti. Jos lohi tai meritaimen ottaa, niin sit mahdollisimman nopea väsytys ja sit ei missään nimessä
kun saa kalan ja sen vapauttaa, niin ei heitetä sitä sinne koskeen, vaan pidetään sitä tuota käsissä pää ylävirtaan päin niin kauan, että se lähtee siitä omin voimin. Että jos se vaan heittää tonne, sillä on aika lailla hapoilla lihakset, se lähtee maha pystyssä kelluun tonne koskeen ja se on melkein henki poista. Rauhassa pitää vaan niin kauan pää ylävirtaan, että siitä lähtee, niin se kyllä lähes aina selviää siitä väsytyksestä. Ja tosiaan niin käydään tuossa Puukoskella vähän heittämässä ja käydään sitten pari muuta paikkaa tässä vielä päivän aikana ja katsotaan mitä tapahtuu. Ollaan ihan tässä parkkipaikan vieressä ja tässä on hyvä tämmöinen välisuvanto. Selkeästi tämmöistä rauhallisempaa, vähän syvempää virtausta. Mutta tässä on tietysti semmoinen juttu myös, että parkkipaikka on tuossa vieressä. Tähän kohdistuu aika kova kalastuspaine koko ajan. Tässä on varmasti aina kaloja, mutta voi olla hiukan koukkukauhusia. Niin kannattaa tästä esimerkiksi kävellä. Tuossa kovempaa koskee. Ja sitten tuo ylhäällä on semmoinen iso, leveä niska. Niin kannattaa ihan sieltä aloittaa, että se on tosi hyvää aluetta se niska siitä alaspäin. Siinä on isoja kiviä, niiden taustoihin tulee hienoja peilejä, niin on semmosia hyviä paikkoja. Ja sitten esimerkiksi tuolla alavirtaan vastarannalla, tuo on saari ja tuonne oikealle lähtee tuommoinen uoma, niin joko kahlaamalla tai sitten jollain pitkäheittoisella vieheellä, niin heittää ihan sen uoman suun siitä. Et siinä on käytännössä aina varmasti kala. Ei tietysti aina ota, mutta toi se on semmoinen paikka, missä varmasti on. Ja nyt kun vesi on aika kylmää, niin voidaan selkeästi vähän hidastaa kelaustahtia, että kalat vähän rupeaa. Ei enää niin kauhean aktiivisesti lähde perään, että koitetaan saada vähän sitä uppoon tuonne syvemmälle ja uitetaan hiukan hitaammin kuin kesävedellä, että saadaan se vähän menee syvemmällä ja rauhallisemmin. Ehkä nyt on myös semmoinen ongelma tähän aikaan vuodesta, että varsinkin tuulisilla keleillä, niin lehdet lähtee puista, niin tuo on aikamoinen määrä lehteä tuolla koko vesimassassa, että niitä joutuu aina välillä irrottelemaan. Näkyy, tuossa on kiviä. Kiviä tekee, toiset tekee tuommoisia pyörteitä, toiset näkyy vähän irkkoa, niin semmoisten kivien ympäristöt on semmoisia potentiaalisia paikkoja. Tässäkin sitten tämä oma penkka, niin tämä on aika syvä ihan tähän rantaan asti, että se kannattaa kyllä kalastaa myös sitten tuo oma penkka aika tarkasti. Aika mukavasti tuosta kiven takaa, mutta ei ottanut.
Aha, siellä taisi jotakin ottaa. Laitaa kirjolohi olla. Ja se oli juuri tuossa ihan tuon kiven takana, mikä piirtää tuohon pintaan tuosta pyörrettä. Se on tuossa aika sitkeä. Otetaanpas tuosta. Ihan tuollainen nätti paksu kirjolohi. Elikkä heittoperhoja nyt toi näki tuossa, lähti taas toi irti tuosta koukusta ja se oli pelkässä tuossa koukussa kiinni eikä päässyt runkoa vasten vääntämään itteensä. Toi hitaasti uitin virtausta vasten tuonne kiven taakse, niin siitä se kävi sen noukkimasta. On kyllä aika paksu. Joo, eli sen verran vielä tuosta niin heittoperholla ja samaten kun kalastetaan lusikalla tai vaapulla, niin kannattaa aika pitkälti heittää joko poikkivirtaan tai hiukan alavirran puolelle ja antaa sen virran tehdä työn, että pitää siiman kireellä, pikkuhiljaa kelaa, voi vavalla tehdä pientä liikettä, mutta koko ajan se ui tavallaan sitä virtausta vasten. Se on kyllä mun mielestä niin kuin tehokkain. Toki voi saada ylävirtaa heittämällä kaikilla konsteilla, mutta se on semmoinen perusjuttu, että uittaa sitä virtausta vasten. Tultiin vähän tuollaiseen haasteellisempaan paikkaan, eli laitoin tuollaisen pitkäheittoisen lusikan ja ajatus on, että mä tuossa pikkusen koitan noita kiven taustoja ja jos saan heitettyä tuonne ihan tuonne uoman suuhun, haravoin vähän tuota vastapenkkaa, niin tarvitsee olla joku semmoinen viehe, mikä lentää hyvin, mutta mä kokeilen ensin muutaman kiven taustan, sitten lähden heittämään tuonne pitemmälle ja katsotaan mitä tapahtuu. Samalla lailla tällä lusikalla niin mä kalastan virtausta vastaan. En kelaa kauhean nopeasti. Vähän vavalla voi tehdä pientä liikuttelua. Että lusikka varsinkin niin lämpöisellä vedellä on aika. Niin kuin näkyy, tällä pystyy aika hyvin haravoimaan ihan tuolta tuon vastapenkankin. Oho. Joku kävi koppaamassa. Sen verran ohutta siimaa, ettei tahdo oikein nähdä missä nyt uitetaan tuohon kiven taakse. Noin. Sitten käännetään vähän heittoa enemmän tuonne alavirtaa. Tuossa näkyy hyvin tuo vastarannan lähellä, niin siellä on hiukan tuollainen hitaamman virran alue, jossa on hiukan syvempää vettä. Niin esimerkiksi perhovälineillä ilman kahlaamista aika hankala kalastaa täältä rannalta, niin tämmöisellä pitkäheittoisella vieheellä sen pystyy hyvin kalastamaan. Vaikka sillä lusikalla pystyttiin heittämään tuonne pitkälle, niin
siinä on painavilla vieheillä se ongelma, että jää helposti myös pohjaan. Mutta kannattaa pitää ohkaiset kuitusiimat, ne on venymättömiä, niin niillä aika hyvin saa sen yleensä ammuttua tuolta kivestä irti. Joo, eli tosiaan tultiin tähän Stäbittiin ja maisema on vähän toisen näköinen kuin vesi on noussut, mutta tässä näkee kuitenkin, niin tässä on aika paljon tuommoista huomattavasti rauhallisempaa virtausta, niin tää rupeaa pikkuhiljaa kylmällä vedellä keräämään sitä kalaa tänne vähän tähän heikompaan virtaukseen. Tällainen syksyllä kylmän veden aikaa, niin tässä nyt kalastettiin tässä suvannossa, missä selkeästi vesi virtaa hitaammin. Sitten ehkä seuraava paikka on tuossa ihan tuon sillan alla. Siihen tulee tuonne tämän puolen rannalle niin sellainen peili tuohon sillan alle. Siinä virtaus selkeästi niin kuin hiljenee, niin siinä voi sanoa, että siinä aina kans on kaloja, että se kannattaa kalastaa. Ja sitten tuolla sillan alapuolella näkyy siellä on tuommoinen ruohikkoinen saari, niin siihen saareen kun kahlaa, niin pääsee täältä kattoen kalastamaan tämän vasemmanpuoleisen uoma, joka on aika syvä. Ja siinä on semmoista hidasvirtaisempaa aluetta ja sitten se leviää semmoiseksi sileeksi niskaksi, niin se on semmoinen, mikä kannattaa kyllä aina syksyllä kalastaa. Et se on ihan syksyllä niin ihan parhaita alueita koko joella. Eli nyt ollaan tässä Holmankosken suvannossa. Ja tää on kans kylmällä vedellä hyvä paikka ja mä nyt halusin tämän kalastaa perholla, niin sen takia otin tämän kaksikätisen, että tässä joutuu suht pitkiä heittoja tekemään, niin se on huomattavasti kevyempää näillä kaksikätisellä kuin yksikätisellä virpoo pitkiä heittoja tuonne toiselle puolelle. Niin sen takia otin sitten vähän järeemmän kalusto. Mutta lähdetään heittämään tosta ja katsotaan onko siinä ottihalusia kavereita. Et tässä ei kauheasti, että tuossa on sitten tällään kylmällä vedellä, niin on myös hyvä semmoinen spotti tuossa ihan sillan alla. Et kun katsotaan täältä ylävirrasta, niin oikealla puolen siihen näkee, kun siihen menee, niin siihen jää semmoinen aika iso sileä peili. Niin se kannattaa kalastaa aika tarkasti. Ja sitten tuon suoran jälkeen joki tekee 90 mutkan, niin siinä on semmoinen suoran pätkä kans, missä on niinku ihan hyvää aluetta myös kylmällä vedellä kalastaa. Et lähdetään heittämään joku heitto tässä ja katsotaan. Okei, niin tässä aika tuollaisella pienellä liikkeellä pystyy heittämään tuonne melkein vastapuolelle, niin voi
voi keskittyä tuohon kalastamiseen, ei tarvitse niin keskittyä tuohon heittämiseen. Tässäkin varsin semmoinen hotspot-kohta on tuolla tuon punaisen saunarakennuksen edessä, just ennen kuin toi lähtee toi koski murtuun, niin siinä on semmoinen kaloille semmoinen hyvä lepopaikka. Tämä on aika semmoinen maljamainen muuten tämä suvanto, että se kannattaa vaan sillain ihan järjestään joka heitolla hiukan lisäten siimaa, niin vaan haravoida ihan järjestään, että toi se kala voi olla tuossa lähes tulkoon missä vaan. Niin. Tietysti tämän kaksikätisen etu on siinäkin, että vaikka nyt ei tarkoituksella lohta tai taimenta kalasteta, niin jos sieltä sattuu lohi tai taimen ottaa, niin silloin näillä välineillä sen saa aika nopeasti väsytettyä ja mahdollisimman pienellä vaurioilla takaisin, ettei jos on kevyet välineet, iso kala, niin se saattaa kestää aika kauankin se väsytys, niin siinä on kala vähän lujilla. Ja tällään kun ei ole nyt muita kalassa, niin tämän voi lähteä sitten, että kun on saanut niin kuin tarpeeksi pitkän siiman, niin lähtee sillä lailla sitten eteneen, että kun on kalastanut heiton loppuun, niin ottaa 2-3 askelta alaspäin ja siitä lähtee taas uuteen heittoon. Tällä pystyy aika helposti haravoimaan ison alueen ja niin hölmöntä kuin se kuulostaakin, niin on huomattavasti kevyempää heittää näillä kuin se, että mulla olisi joku 5-6-luokan yksikätinen, niin siinä jo noilla heittopituuksilla saa jo vähän heittää, että sen perhon saa tonne heitettyä. Mä heitin tämän vähän isolla perholla läpitte ja ei oikein mitään kaksi semmoista varovaista tärppiä, että ei. Et nyt kannattaa sitten muuttaa taktiikkaa, että joko pientä perhoa tai sitten ihan jotain muuta heittoperhoa, lippaa, vaappua. Että ei kannata samalla jauhaa niin kuin tuntitolkulla, vaan vaihdetaan viehettä taktiikkaa, että toi mikä rupeaa kelpaamaan. Nyt me ollaan täällä Holmankosken alapuolella, missä koski on loppunut ja tää muuttuu vähän tämmöiseksi suvantomaiseksi. Täällä on aika syvää, hitaasti virtaavaa vettä, niin tää on tänne aivan varmasti on aina kirjolohia jää
talvehtii ja samaten iso nousukala, niin jos kesällä nousee kaloja, niin ne jää tänne syvälle pätkälle ja nyt sitten kutuajan lähestyessä ne on sitten noussut sitten kutupaikkojen lähelle, mutta tämä on semmoista aluetta, semmoista ison kalan aluetta, että tärpi tuo olla vähän vähissä, mutta jos nykäisee, niin voi nykäistä vähän reilummin. Ollaan tässä niinku kirkon takana, että tästä ei ole tuosta parkkipaikalta muutama sata metriä alaspäin, mutta tämä muuttuu, toi koskialue loppuu, niin tämä muuttuu tämmöiseksi suvantomaiseksi. Tuossa on sitten semmoisia pieniä nivoja, muutamia kiviä alempana, niin on oikein hyvää kalastusaluetta ja aika rauhallista, ettei täällä yleensä ei kauheasti tarvitse häätää kavereita kauemmas. Katsotaan. Tässä on sellainen pieni hiekka särkkä tässä kohtaa. Toi on ihan törkeen syvä toi reuna tuolla. Tää vähän hidas virtaus, niin tää vähän vaatii semmosia lehmähermoja kalastaa, mutta toi on kyllä semmonen alue, joka kannattaa kyllä käydä aina välillä tarkistamassa. Tämä on tosiaan niin, on 24 kilsaa jokea, on noin merkatut kosket, mihinkä istutetaan, mutta täällä on lukemattomia paikkoja, kun vähän viittiin nähdä vaivaa. Tosi hyviä kalastusalueita, tosi hienoa vettä ja rauhallista kalastusta. Et vähän kävelee niitä parkkipaikoilta, niin vähän muuallekin, niin voi löytää aika huikeita alueita, kun vähän viittii nähdä vaivaa. Ja tuossa on toi vastapenkka, se virta on syönyt tosi syvän uoman siihen. Mä tuolla yritän upottaa ton perhon tonne syvemmälle ja sieltä kun se lähtee sitten viistään poikkivirra, niin siinä se kala sitten yleensä sen ottaa. Ja tällään kun on vedet vielä suht matalalla, niin kannattaa koko ajan tarkkailla sitä aluetta, missä perho menee, koska jos tuossa isompi kala liikahtaa, niin siihen tulee heti semmoinen aikamoinen vana sinne perhon perään, että se kala lähtee seuraan, niin se vesi lähtee nousee ja silloin pystyy vähän reagoimaan jo niin kuin etukäteen, että kohta napsahtaa ja vaikkei se kävisi kiinni, niin pystyy tavallaan paikallistamaan sen kala ja antaa se vaikka jonkun aikaa olla rauhassa ja vaihtaa perhon tai vieheen ja sitten taas uudestaan, niin ei se kala siitä lähde mihinkään, siinä se pysyy paikallaan, niin sitä kannattaa aina sitten kun löytää semmoisen kalan, niin antaa sen hetken aikaa olla rauhassa ja sitten taas yrittää uudestaan. Mutta semmoinen ihan jatkuva piiskaaminen, niin se usein kyllä sitten passivoi sen kalan, että ne ei juuri sitten ota, jos se sitä oikein niin kuin rajusti häiritsee.
Tässäkin mä ensin kun mä lähdin lyhyellä siimalla heittämään, niin heitin ihan poikkivirtaa. Ja sitten kun heitot pidentyy, niin mä koko ajan käännän pikkusen heittokulmaa enempi tuonne alavirtaan päin. Tultiin hiukan alaspäin ja tuossa Holmankoski ja sitten toi terveyskeskushaara yhtyy tuossa alapuolella ja tässä kun on aikanaan tehty lohi ja meritaimen poikas sähkökoekalastuksia, niin tältä alueelta on yleensä aina löytynyt niin kuin eniten lohenpoikasia. Ja tosiaan ne on ihan hyvää kirjolohenkin kalastusaluetta, että ne kumminkin aika paljon liikkuu täällä joella ja varsinkin tällään kylmän veden aikaan, niin kannattaa käydä vähän tutkailemassa muuallakin kuin ihan parkkipaikkojen vieressä. No niin, eli tultiin taas pikkusen alaspäin ja niin kuin näkee, niin täällä on aika makeen näköistä virtaa, suvantoja, aika vaihtelevaa vettä. Et toi ihan huippuvettä, kun vähän eikä tarvitse nyt mahdottoman mitään erävaelluksia tehdä. Et toi vähän kävelee sivulle, niin täällä on ihan kivoja paikkoja pitkin jokea vaan vähän kuljeskelee. Rupee kuvauspäivä olemaan lopuillaan ja ei ihan helppo päivä, mutta keli on aivan huikea syyskeli ollut, että ei tämän hienompaa päivää tähän aikaan vuodesta voi olla. Ja jotakin kuitenkin ylös asti ja vähän tärppejä, niin ihan tyytyväinen, että ei tämä huono päivä ollut ja tämmöistä kalastus on, että välillä se on olevinaan helppoa ja välillä vähän vaikeampaa, mutta siinäpä se varmaan on, minkä takia se jaksaa kiinnostaa, että aina joutuu miettimään uusia juttuja, että pysyy kartalla. Merikarvien joki, niin tämä yleensä joulukuulla asti pysyy hyvinkin sulana, että niin kauan kun vaan on sulaa vettä, niin ihan hyvää kalastusta ja monenlaisilla tekniikoilla, välineillä kannattaa kokeilla, että se tosiaan, niin jos vaan joki on auki, niin on ihan hyvää kalastusta läpi vuoden. Et ei muuta kuin katsellaan maailman meno. Se on moro.